No niin, ja tässä se nähdään. Naista ei ole mitään muuta kuin harmia. Kaverisuhteet kärsii ja jää niin monta hyvää ryppyreissua väliin. Mutta ei se ollut sen viikon. Ja sun kooli? No ei. En taas tiedä, onko sitä hyvä juttu lähteä. Hei kaikki, oikeasti helvetin hienoa, että päästiin tällä porukalla vihdosta viimein liikkeelle. Ja tätä varten mä erityisesti hommasin Virosta sellaiseen ylläripullon. Hampain. Mm-hmm.